12 vuotta sitten, toukokuun lopulla 2012, arvostelin Blufferit. Käännistäen tämän vaiherikkaan arviosarjan, joka kaikki ne käänteinen ja vienteinen edelleenkin pyyhkiä porskuttaa. Siitä iso kiitos kuuluu teille katsojille. Kaikki ne fanien kannustavine, kuin dissaajien lannistamista yrittävien kommenttien siivittämänä. Niistä on saatu uskoa, että puhtia tähän hommaan. 6 vuotta eteenpäin, kesäkuun 2018 alussa, revisitoin Blufferit ja muun ohella selvitin tuon mysteeriksi jääneen salakelmin salaisuuden. Siin Daitsin itsensä lähettämä viesti on edelleenkin tallessa ja moi. Sallin tässä katteellisten maassa olevani siitä ylpeä. Oi Ede. Oot sä osannut silloin joskus olla täyttää paskaa? Nykyään sitten onkin vaan puolipaskaa. Nyt ei oo enää tarvetta arvioida sitä piirretty Rainaa 3. kertaa. Mut pysytään vanhoissa, elävän elämän tuolla puolen olevissa aiheissa. Kiitoksia näistä vuosista ja mukana olosta. Mega Drive. Se on mun ultimaattinen retrokone, jonka pelikirjaston väkevyys on vertaansa vailla. Kävin laitearviossani 2 vuotta sitten jo läpi, miksi se on se suurin äijäkone, joten en ryhdy tässä liikaa propagandaa toistamaan. Mut entä jos pelit sattuis kiinnostaa, mut ikivanhan konsolin hankinta ei? Ja samalla kuitenkin haluvas autenttisempaa elämystä, ettei esim. Nykykonsolien tai Steamin uudelleenjulkaisut tuu kysymykseen. No tätähän varten näitä vanhoja koneita on uudelleenjulkaistu näppärissä miniversioissaan. Mega Drivekin ties kuinka monta kertaa. Tässä jaksossa vertaillaanpas 2 oikein erityistä tapausta. Atkemsin kautta Blatesin vuonna 2009 sekä Sekan itsensä 2002 julkaisemmin versioita. Hoi! Kiitokset vielä Pääkkösen Sampsalle kummankin lahjoittamisesta. Kumpanenkin tulee värikkään näyttävissä bokseissa oikein iskien sitä 16-bittistä voimaa in your face. Molemmat ratsastaa sinisiilen vetoavulla totta kai. Sekan oma alkuperäisen, Atkemsi Knucklesonin voimin. No, nää kumpikin on tämmösiä kevyitä muovileluja painonsa ja vähän hapituksiensa puolesta. Mut Sekan oma nyt näyttää pielepäin ite Mega Driven ykkösversiolta. Molemmilla paketista löytyypi tuplaohjaimet, ettei homma jää sooloiluks. Atkemsillä on boksissaan virtajohto ja kuva ja äänipiuha ja yksi äänikanava. Samono ääninen. Ihan kuten Mega Drive ykkösversio. No ainakin hei, voi kehua, että tää on autenttinen sen kanssa. Sekä antaa omalle minille oikein HDMIin. Oo, jo ajatus laaja ja terävä piirrosta voi saada potenssit nousuun. Mut lasku koittaa heti, kun tajuva, ettei mukana ole virtajohtoa. Siihen käypi kyllä mikä tahansa perus USB-A, mut ei toi varmaan olis firmaa kaatana laittaa pakettiin mukaan yks. Sekan ohjaimet ovat USB-ohjaimia, erittäin tarkkoja replikoita kolminäppäimisestä alkuperäisestä. Atgames on tajunnut sen riittämättömyyden tappelupeleissä ja heillä oiskin hiuksen karhesti muotoiltu 6-naviskainen. No niin se siitä teknisestä hifistelystä. Ennen kuin ruppeitte siellä ruuvun takkaa kirkumaan, niin minä ottaa nyt sen kaikista selvimmän.
Kumpikin loota sen jo kannessaan mainostaa ja takapuolta sen voi itse varmistaa. Sekaan itsensä tekemä masina tarjoaa 40+2 sisään rakennettua peliä. At Games tyytyy 15, mutta tää suojakans ei oo vaan koristeena. Tää voi periaatteessa pyörittää kaikkia alkuperäisiä euro- ja Amerikka-MD-pelejä. Aluekoodit saa vaihdettua tästä naviskasta. Ja Japski-kartit, no totta kai eihän ne... Oho! Nehän osuis ja uppois! Ja... What? Nehän pyöriikin! Eli tää on täysin region free! Ja kun sekaan oma on umpireikäinen, niin niissä 40+2 ollaan jumissa. Tähän ei voi laittaa karttia tai SD-korttia pelivalikoiman laajentamiseksi. Ennen kuin julistetaan voittajaa pelekkien numeroiden perusteella, niin muistetaan. Ylipaino ei ole aina ylivoimoa, vaikka se siltä joskus näyttäisikin. AT Gamesin ohjaimen perustuntuma on ok. Se on vähän sirompi MD-ohjain muodolta, mutta sekä pädit ja näppäimet on jäykän tuntuisia. Ne nousoo paljon korkeammalle mitä alun alkaen ja ihan turhaa. Ne ei tunnu ollenkaan mukavalle peukussa ja sit ne ei läheskään aina ota kaikkia painasuja vastaan kiivassa tahdissa talteen. Sanon vaan, että vähäs kehno juttu esim. Avaruusrytkeen kanssa, jossa patia pitäisi pistää menneen enemmän mitä Ukraina kerkii ampumaan. Taikka sit jokin bossi, jossa pitäisi yrittää väistellä ja antaa luokki. Ei se vaan mene silloin, kun orpon puheissa. Velanotolla ei tästä sel. Sainks mä äsken game overin Altered Beastin ekassa bossissa? Siis kaikista kulutetuimmat kliseet juu, mutta tää ohjaintuntuma ei vaan oo niin hyvä. Eikä se huonos ollut tässä, hei. Koneen sisältämät nopeatempoisemmat pelit, kuten Sonic & Knuckles, ei pyöri kovinkaan hyvin. Frame-nikottelut on arkipäivää, niin kaiken lisäksi audio on pilattu kympillä. 10+ arvoisesti. Kakofonia on justiinsa sitä, mitä ihmiset voivat Mega Drivelta tietämättään kuvitella. Noin kuvaamatonta julmuta tälle äänipiirille on tehty. Ihan kuin jotain olisi hakattu lapsena ja sit aikuisena lätkästy laastari ottaa ja sanottu, sä oot kunnossa. Ei, nää äänipiirit ei oo kunnossa, vaan antaa tosi häpeällisen kuvan laitteesta. Hidastempoisemmat pelit rullaa paremmin, paremmin ja paremmin. Eivät niin jouhevasti mitä alkuperäisensä ja jo aikanaan monoäänen ajalta julkaisut, niin ne kuulostaa piirun siedettävämmiltä. Ilman kos nämä sisäänrakennetut pelit onkin sit valtaosaltaan näitä hittaamalla käymiä tapauksia. Vaan näitten kanssahan ei tarvitse olla niin justiisa, vai? Meillähän on koko konsolin pelitarjonta hollilla, niin tärkeintähän, että nämä muut sitten toimis. No jaa, vaikka Asterix and the Great Rescue. Siinä tekstit ja välikuvat ei lattaavu ollenkaan. Ja hahmot on pölökkypää hitbox-palikoita. Helvetti hyvin tehty. Ja Sunset Ridersissa ylöspäin painasu ei taho totella. Kehnompi juttu, kun tän tapainen peli kyseessä, jossa niinku ylöspäin sihtaus ja ampuminen olisi melekos tärkeetäkin. Kun testasin alkuperäispelejä tähän massinan sisäänrakennettujen rinnalle, ne kuulostaa hitusen enemmän siltä, miltä niitten kuuluis. Mut jähmeys ja kälysyyden tunne niissä on. Äänet onko pitsattu paria pykälää alemmas, distortattu ja joitain äänikanavia puuttuu.
Ja ne pelit, joissa on jo valmiiksi karmea ääniraita, niin se sinfonia on nyt entistä hirveämpää kuultavaa. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Depression Hillille, missä Sonic matkaa rautakauppaan hampuköyden ostoon. Ja se matka on niin nättiä. Pyörii niin nätisti, että pääsärky oikein löytyi sieltä kukkulan takkaa. Sonic Spinballin menu musa, miten kauhea Mega Drive-pyrinä saadaan kursetiksi. Tän äänipiirit on sairaat! Lopettakaa jo sen kärsimys! Tullava hirmu likainen, nästi olo tällä pelatessa. Mitä testasin lukuisia, niin Columns on tällä paskapoksilla ihan jees, mut mä veikkaan, että sä haluut kuitenkin pelata jotain muutakin kuin sitä. Vectorman, Coles and Coats, Aladdini ja Toetsam et Ör kuulostavat miltei ok ja pelasivat kelvollisesti. Tai ehkä jo mieli ryhtyi halavaantu, kun näin rupesi aattelle, kun oli jo ennättänyt kuitenkin jo jonkun aikaa kuulla. Tää on niin bastardized, mikä ei oo enää pyhää. Tällaista laatua odottaisi joltain vitosen piraattipaskalta Bengalin tiikerin vierestä. Ei hitto, lisensoidulta julkaisusta 5-60 tuotteelta. Mitenkäs sitten iso sininen? Segalla jo konsolin avauksessa tervetulleeksi toivottaa oikein visuaalinen ja pirtee valikko verrattuna AtGamesin tylsään perus basic ruijoon valikko. Kälyiset Alexkit ja Altered Beast on valikoimissa tottakai. Mut vastaavasti joukossa on hienoja kolmannen puolen pelejä, kuten suuri ja mahtava Strider sekä Castlevanian Euroopan vesitetty versio. Joka pelin alussa on teoksesta pieni infopaketti ja ne on oikein venytetty laajakuvaksi sisäistäkin resoa terävöittäen. Ja miten stereoääni kuulostaakaan niin hyvältä. Nää kaikki pelaa kuin unelma. Etenemisensä voi tallentaa ja ladata halutessaan, silloinkin kun se ei olisi alkuperäisessä mahdollistakaan. Antaa pomokamppailun tai dunkionin ootta, mä juon nyt kahvet. Pädi on jämerä. Komennot tottelee oi niin nätisti. Altered Beastin eka pomokin meni paljon sutjakkaammin mitä AtGamesin rökäleellä. Kait hitto, alkuperäisen verosta laatuosaamista sais oottaakin. Pelikimarra on sitä ajalleen hyvin tyypillistä loikinta hätkemätke painotteista. Rope-puolelta edustusta tarjoava esimerkiksi Landstalker ja Phantasy Star. Tappelupeleissä esim. Eternal Champions ja Street Fighter 2. Tosin mätkeet huutaa sitä kuusnäppäimistä ohjainta. Kolme on vaan liian vähän ja monimutkaisempien liikkeiden teko sillä on melekoista sähellystä. Avaruusrytkeitä on Darius, Thunder Force, Super Fantasy Zone, Space Harrier 2 ja niin siis kavalkaadikirkku klassikon koota. Mikä sit pidemmän päälle muistuttaa on, että tässä sitä ollaan ja ainoastaan näitten piele 40 pelin parissa. On illuusion sarja, mut ei Akun omia toilailuja. On Edward Sim 1, mut ei kakkosta. On Sonic 1 ja 2, mut ei kolmosta ja Knucklesonia. On Vectorman 1, mut ei jälleen kakkosta. On Eikko 1, mut ei taaskaan pelillisesti paljon parempaa jatko-osaa. On Toetsam et El 1, vaan se 2 on kateessa taas. On Road Rash 2, mut ei 1 tai 3. Näettekö, ne on joutuneet tekemään valkkauksia. Mä ymmärrän, mut
tää voi jättää vaillinnaisen fiiliksen. Elkekä siis käsittäkö vierin, tästä riittää siis kymmeniksi tunneiksi todella laadukasta pelattavaa, mut jos sen vain jättää tähän, niin sittenhän myö tullaan skipanneeksi nämä akulisenssit, josta aiemmin mainihin, ja hitto, mikkikikkihiiren seikkailusta Mikkimania, esimerkiksi vielä Zakaan, Rocket Knight Adventures, Wonder Boy ja vaikka tämä helvetin Ristarkin. Eli kumpiko näistä sitten onkaan se eden paras vaihtoehto? Oikea Mega Drive. Hinnat eivät ole niin överit mitä SNESillä. Nää on toimintavarmoja perkeleitä. Ja samalla se koko pelien parhus taikka paskus tulee tarjolle. Konsolin kanssa saat itse valita kohtalosi, etkä antaa minkään valmiin paketin päättää puolestas. Jos haluat EA-urheilupelejä tai laajemmin ropeja, niin antaa vaan mennä. Jos ehdottomasti esim. Kakkoskoneeksi taikka esim. Mökille haluat yhden ja oot samalla tyytyväinen sut kattavaan laadukkaaseen pelikatalogiin, niin sekaan oma. Sillä kun aloittaa, niin on vaikeeta lopettaa. Kerrankin tää Sekan Seal of Quality merkitteki sitä. Tää Act Gamesin lantaloota, se on heikko suoritus. Vaikka teknisesti pyörittää olevinaan kaikkeen, niin se ei pyöritä niitä ees hyvin. Ja kehnot ohjainnappulat ja viimostaan pilattu monoääni tekee siitä luontaan työntävää. Tällä pelaaminen on sama kuin matkais pyllystä perseeseen. Ei tää oo ees kympin kirpparpoiminnan väärti. Hellet ehdottomasti haluu kuunnella. Tai... Taikka... Mut mä varotan. Sä tuut vielä hulluks jos ruppeet. Ja juu, At Games on myöhemmin tehnyt moneen muuta, ehkä parempaakin versiota, mutta tää vuoden 2009 malli täyttää roskaa. Elo tää muuttolootissa on jälleen kerran. Ja en oo todellakaan nyt starttiin taikka Kuopionkaan muuttamassa helvetti soikkoon. Ihan tällä Siilinkylällä tulen pysymään, mutta pikkasen toisenlaisemmissa miljöissä. Sanonkin vaan hellureit ensi kertaa.